Moi! Kurkataan tällä kertaa viimeinen Pokehandy-boksi. Ja luultavasti en tule tätä enää ainakaan tässä muodossa tilaamaan. Ja sisältö näyttää tältä. Tällä kertaa tätä on kaikki muut olla paitsi yksi tuote uusia. Ja tämä tuote on ollut ennenkin. Ja tämmöinen minikola. Karkkipakkaus. Sitten muut on uusia. Täältä löytyy tämmönen cranky pussukka. Ja tässä on tämmösiä ihan pienen pieniä rakeita. Vähän niin kuin suklaarusinan tyylisiä, mutta kovempia. Tässä oli 50 grammaa. Sitten ilmeisesti mansikanmakuisia tämmöisiä pyörylläkarkkeja. Ja näitä on muistaakseni myynnissä ainakin Blipossa ollut. Tai on siellä vieläkin. Eli nämä on varmaan jostain, niin nämä onkin Japanin suunnilta. Kun oikein tarkkaan tuossa katselee, niin tuossahan lukee suoraan, että Japanista. Siellä löytyy tämmöinen Lucas Muecas. Tämä voisi olla nimensä perusteella Meksikosta. Ja tässä on ilmeisesti tikkari ja sitten jauhetta. Tämä on omenanmakuinen. Sitten Olapola, tämmöinen suklaa. Tämä on vähän niin kuin Kismetin tyylistä tai KitKatin tyylistä. Eli suklaalla korotettuja vohveleita. Tässä on 40 grammaa ja tämä on ihan yhtenäinen tämmöinen pätkä. Sitten lisää suklaata. Ja tätähän on Freijalta. Ja tätähän on, sanokaapas nyt, Marabulta. On se kuplasuklaata, eli missä on kuplamuotoisia nuo pallerot ja siellä on sitten sisällä niin sanotusti ilmaa. Ja tämä on Norjasta. Jännä kyllä, että viimeinen boksi ja nyt tulee mielenkiintoisia juttuja, paitsi eräpäivä on tässä 18.10. eli meni jo, mutta suklaa ei kovinkaan ota nokkiinsa, kun se vanhenee, se vaan ehkä saattaa harmaantua. Ja sitten nimen perusteellakin voi päätellä Swedish Peppermint Candy Stick. Ja näitä on itse asiassa, kun Ruotsissa on käynyt, niin olen näitä nähnyt. Eli tää on käsin tehty. Tämmönen karkkikeppi. Tosi kova. Tässäkin on menossa jo marraskuussa parasta ennen päiväys. Ja tää on tosiaankin ihan ruotsalainen. Siinä oli tämän kertaisen laatikon sisältö. Kertokaahan, mitä olitte tästä mieltä. Oliko parannusta itse hieman edellisiin? Omasta mielestä oni. Ainoa vaan huono puoli se, että osassa on jo päiväykset mennyt tai menossa pian. Mutta tällä kertaa ei muuta. Moi!